ohje sisäänkirjautumisesta sivun ylläpitäjälle. Tervetuloa ohje- ja tukikeskukseen. Nyt näytän askel askeleelta, miten voit kirjautua sivustolle tekemään ylläpitoasioita, eli muokkaamaan ja lisäämään aineistoa. Sivujen muokkaaminen ja liitteiden vieminen sivuille löytyvät omina videoinaan ohje- ja tukikeskuksesta. Sisäänkirjautumisen löydät sivun alalaidasta, samasta paikasta, jossa on linkki ohje- ja tukikeskukseen. Pieni harmaa talosivun talo siirtää sinut kirjautumissivulle. Täytä kenttiin saamasi käyttäjätunnuksen ja salasanan. Muista myös säilyttää näitä turvallisessa paikassa, jotta ulkopuolinen ei pääse muuttamaan sisältöäsi. Kun olet kirjautunut sivustollesi, ilmestyy muokattaviin asiakirjoihin muokkaa teksti ja sivun ylälaitaan lisää uusi artikkelilinkki. Kun olet tehnyt haluamasi muutokset sivuille, muista käydä samaa polkua talosivun talosta kirjautumassa myös ulos sivustolta, varmuuden vuoksi.